Hirvimiehen haave toteutu. Märkä uni. Iso uroshirvi nuri. Nyt hyvää viinoa tänne perkele. Tiellä on semmonen elukka nuri, että tää on konjakin arvone. Minä ammun arvon vielä. Kaksikymmentä piikkinen. Lähellä vitosta siitä tornia ja sitä. Ei kun ihan justiinsa tää metallitornin kohdalla. Vittu, mikä hirvi saat. Tätä minun uneni tiesi. Mistä se tuli? No suoraan tuolta hiljaa tuli kuule ja kuulosteli joka rapsaasta kuule perkele kuunteli. Joo, onnes on. Voi vittu. Onpa hieno näkö. Niin se tuli, kato, mitä koiria tietysti pakko on sieltä. Ei, tämä on ovella kuule, se ei anna kuule haakku. Tämä on se viime vuosi. Tämä on se sinun märkä uni. Kyllä. Minä näin unen tästä kanssa, että me vittu tämä suohan tänne. Minäkin näin unta kuule, että nyt se tuli, niin minä saan kuvattua kuule, kun se tulla jöhni niin ja on perkele niin tarkkaan. Voi vittu. Vitaali. Mitä minä sanoin kuule? Onpa hienot saanut. Jaha, ilmoitu tulle, että märkä uni ammuttu. Ettekö te isompaa löytänyt? Tämäkö se oli? Perkele, perkele. Mulla on joskus tuuriakin perkele. Onne se on niin. No niin. Tää se on meitä kiusannut. Tämä se on kiusannut. Mikä viime vuonna nää? Niin, tämä on se. Tämä on se sun hirvi. Läpäläisen hirvi. Tavallaan. Niin, katos, jäi tuohon koivuun taakse, niin minä kaalarankaa. Ei näkynyt mitään muuta. Minä tuolta kova vauhtia. Ei tullut. Niin kuuntelin ja 10 metriä kerrallaan aina tuli. Sinähän mennäs hermo jo pettymään, että nyt en kahat. Vatsassa vielä. Vasa on vatsassa. Niin, se on jo alkaa niinku vanhaks mennä tämmönen hirvi. Tää on tämmönen pois. Tämä on just pois. Nämä niin. On kuutousia ja seiskoja voi säästää. Ennen kuin ei sulisi, että niin otetaan kaikki sun hakuvat. Joo. Otetaan tulla. Eikö tämä lähti vaan nyt perässä? Kyllä se tää perässä oli. Vilpittömät erämies onnittelut. Kerrankin tuuri kuule. Vaan omia aikoja. Hieno. On se semmonen hirvi, että siihen kannattaa konjakin tänä iltana ottaa. Kyllä. Joku on humalassa nää. Sitten väliltäkkiinkö? Sitten väliltäkkiinkö? Nyt sille, että ei pelkästään pian ja jalat, kun myös kesken. Niin. Voi jumaa kevät. Tämä se on se hirvi, mihin märkä uni. Vaikka en minä niin sarvin perään ole, mutta onhan se hieno tämmönen. Ja nyt hymyä. Tänne päin katsotaan nyt. Hei, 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 ukko. Hei, hei, ukko. Heitäpä housut pois. Housut pois. Pyllistä. Pyllistä. Mä oon kehän koko porukka. Kives, suoritetaan kivestarkastus. No. Eiköhän me koko porukkakin mennä tästä tuonne. Pannaan tussari. Matti, katoppa. Niin. Sieltä se Sergei tullo. Koko ajan tullut perään. Sergei, siinä se on. Siinä. Hyvä. Hyvä, hyvä poika, hyvä.
mutta niin. En minä tiedä miten, mikä se... Ei, kun sä otti, kato nyt on luva. Niin, joo. Kolme. No niin. No majar mies. Majar. Majar siihen. Tee äänittelyä, kun...